No niin, moro. Tässä on Karppisen ranalta. Sain koekäyttöön tämmösen ihme härrykän. Tässä on tämmöiset koukut näin ja sitten tuossa on terävä leikkuuterä. Ja tämän mukaan on tämmöisen taimikoraivauksen. Minä vähän epäilen tätä, mutta niin kokeillaan miltä tämä näyttää. Tämä on hyvä tietysti näitä taimia, näitä horsmikkoa täältä ottoeistä, mutta sitten tällä on tarkoitettu näitä, että tällä tyrkittää nämä muota pitkin, mutta tämä näkyy soveltuvan tämmöistä horsmikkoon ihan tällä keinoin näinkö ottaa vaan, niin tämä on kuin viikata ja tällä keinoin soputettua näitä heiniä sitten tästä, ja varsinkin tämmöistä horsmikkoa hyvästi niin tästä ympäriltä. Ja saa suorita käsin tehdä tätä työtä ja tämähän on tämmöistä mukavaa ulkona olla ja perheen kanssa yhdessä olla, kun saa vaimo ja lapsetkin tänne appilikomehtään hoitamaan. Tämmöisiä taimia täältä löytyy sitten, että tämähän kannattaa, nämä on viime vuosi sitten toukokuussa istutettu ja nyt on syyskuu. Eli tässä kun katsoo, niin tämä on ihan kätsy ja kun tällä ottaa täältä, niin katoppa, sieltä löytyy tuo taimi sitten. Ja tällä on saatu otettua näitä horsmia. Ihan helppokampe. Tämä on niinkö, jos raivaassahan otat tähän patukon niittoon, niin sinä kyllä niin helposti lähtee saman tien taimikki. Tällä kun sinä heilut, niin tällä nyt pystyt vähän raahallisemmin kahtomaan. Eli tämmöistä jälkeen tuolla näkyy. Tää on hirmu tärkeää työtä tehdä ja mainostetaan välillä vähän täällä metsänhoitoyhdistyksestä Ranaille terveisiä. Tulet saamaan vielä tämän Vilmi. Tämmönen tällä kertaa. Sitten minä vähän toisen välineen. Tässä on sitten tämmönen raiva. Niin tällähän voi kanssa tehdä. Tällä voi joko näin vetellä tätä, mutta tässäkin on sitten hyvin helposti tuo, että sattuu, että taimi on siinä, niin sehän tuommoinen ohut taimi lähtee poikki, mutta kyllä tälläkin, jos sieltä katon näin vetellä, niin oho, sieltähän huomataan taimihan löytyy sieltäkin, eli otetaanpas tuosta linssieestä vielä nuo horsmat eestä poikkeen, niin tuolta löytyy hyvää taimia. Kiitoksia tuosta reppipaperista, sekin avittaa paljon, kun taimet on merkitty, ja tuosta löytyy kanssa tuommoinen nätti taimi. Ja tässä kun näitä heiniä otetaan horsmia ympäriltä, niin ei talavitse viantele tätä pullotvoa sitten näin. Että kiitoksia vaan ja hyvää päivän jatkoa, jatkoa. Moi! Suora lähetys tästä taimikon hoitotyöstä päättyy tähän.